maailman kaikilla ihmisillä on oikeus ihmisarvoiseen elämään. Kolumbiassa monet ihmisoikeudet eivät toteudu. Maan aseellinen konflikti on kestänyt vuosikymmeniä ja vaatinut kymmeniä tuhansia ihmisuhreja. Liki 4 miljoonaa on jäänyt pakolaisiksi. Vaikka turvallisuustilanne Kolumbiassa on viime vuosina parantunut, tapahtuu maassa edelleen systemaattista ihmisoikeuksien rikkomista. Laittomien aseellisten joukkojen pakkovärväys, maamiinat, murhat, teloitukset sekä uhkailu aiheuttavat inhimillistä kärsimystä. YK on määritellyt Kolumbian yhdeksi maailman pahimmista humanitaarisista kriisialueista. Tänä vuonna Suomen lähetysseuran tasauskeräys keskittyy ihmisoikeuksiin ja kestävään kehitykseen erityisesti Kolumbiassa. Hankkeita rahoittaa lisäksi Suomen ulkoministeriö. Rahallinen apu päätyy paikallisille kansalaisjärjestöille, jotka antavat juridista apua, kouluttavat ja tiedottavat ihmisoikeuksista sekä parantavat etnisten ryhmien ruokaturvaa ja toimeentulomahdollisuuksia. En ese taller aprendimos varias cosas. Por ejemplo, en el sentido de eso nos dictaron cursos de las minas antipersonal, ¿ve? Nos dictaron cursos de los derechos humanos, nos dictaron cursos de socialización. Es decir, eso es un ligamiento que es importantísimo porque nosotros acá como comunidades de pronto no teníamos esos conocimientos. Con el curso he logrado muchas cosas, mucha educación, mucho avance para precisamente no caer en lo mismo, que de pronto a veces caemos, porque tanta guerra, tanta violencia en la zona afecta mucho a la comunidad. Entonces estos cursos nos han servido para eso, para relacionar a la gente, para que esas cosas no se vean de esa manera, sino que hay que ver otro horizonte. Kolumbiassa tie pysyvään rauhaan on pitkä ja kivinen. Ihmisoikeuksien puolustajien työn tukeminen tuo kuitenkin toivoa paremmasta ja auttaa ihmisiä selviytymään arjessa. Lahjoittamalla tasauskeräykseen olet mukana tekemässä todeksi unelmaamme. Tasan käy onnen lahjat, kun kaikilla on oikeus tulevaisuuteen. Lo importante para nosotros como campesinos es que nos entiendan el mensaje y entender y capacitarnos en lo que nos enseñen. Por eso estamos tan agradecidos con la Asociación Luterana. Que yo sí les agradecería que volvieran a darnos esos cursos, que nos tuvieran en cuenta, que no nos olviden, que nosotros somos parte de todo el mundo.